Jahas, jahas. Sitten. Nää on niin pimiä tehdä näkään. Tuosta sinne taas lämpö. Neljäkymmentä astetta varmaan riittää. Riittää. 12-asteinen vesi, kyllä siitä lämpenee varmaan. Tuossa on ilmeisesti lämmitys päällä. Sitten tossa on ilmeisesti ajan asetukset. Täällä on Pofinska. 100 minuuttia. Ei kai sitä nyt sentään. Ei tule 3 minuuttia. No joo, siellä ei minuutit ja huolittua nyt erikseen. No niin. Katsotaan sitten, jahka se joskus lämpiää, niin joo, kokeillaan sitä sitten. No, nyt on vedet koneessa. Pistetään vielä pesuaineet sinne lämpiämään ja käydään hakemassa palikka. Katsotaan, jostain se aina on tämänkin kokeileminen aloitettava. Joo, varautetaanpa sinne tuonne vajaa puolidesiä jotain myrkkyä tuohon 10 litraa.